Karola Niemelä, sä oot lumilautailija ja nykyään myös kannat olympiaurheilijan statusta. Puhutaan tänään tässä haastattelussa vähän intohimosta, unelmista, unelmien eteen, työn tekemisestä. Lähdetään liikkeelle sieltä, mistä kaikki sulla oikein alkoi. Mitkä on sellaiset ensimmäiset muistikuvat lumilautailusta ja siitä kipinästä? Mistä kaikki sun osalla oikein lähti? No se lähti liikkeelle. Oltiin perhelomalla laskemassa ja siinä sitten oltiin, että pitäisikö testata vuokraamasta lumilauta ja mä olin ihan surkea. Niin surkea, että mua jäi harmittaa niin paljon, että mun oli niinku pakko oppia se. Et mä olin niin surkea, että mä en hyväksynyt sitä, että mä oon niin huono. Kauaksi siinä kesti sulla, että pääsit sen ensimmäisen stepin yli ja tavallaan voitit sen ekan, että no niin, nyt mä en ole enää ihan surkea? Ei siinä hirveän kauan mennyt. Et sit kun niinku päätti sen, että mä aion oppia tämän lajin ja mä aion niinku olla parempi, niin ei siinä kauan mennyt. Et aika nopeasti sitten kausikorttia taskuun ja lähirinteille laskemaan. Monihan olisi tossa kohtaa todennut, että ei ole mun homma ollenkaan ja tehnyt jotain muuta. Miksi sulla oli toisin? Se into siihen, että mä en osannut sitä ja sit kun mä en jotain osaa, niin mä haluan sen oppia. Niin se steppi siihen, että kun mä opin sen, niin sit siitä tuli se into ja semmoinen tietynlainen rakastuminen siihen lajiin, että tiedätkö, tällä voi tehdä vaikka mitä siistiä. Sillä pääsi niin lujaa ja se, että sit kun niitä alkoi tekemään niitä hyppyjä ja reilauksia ja tällaisia, niin sit sieltä niin kumpus lisää sellainen, että kyllä mä haluan oppia nämä niin kuin muutkin asiat, mitä tähän niin kuin voi sisältyä. Että kaikki ne ihanat ja se oppimisen tunne, että kuinka itse eteni tosi nopeasti, että kuinka hyvältä ne oppimisen tunteet tuntui ja se, että miten ylpeä oli siitä, että vitsi, mä vedin tän. Menee illalla kotiin ja on silleen, että miettii seuraavan päivän jutun, että mitä mä haluan tehdä. Ja sitten kun sä onnistut siinä, niin se tuo niin paljon itselle niin kuin hyvää. Harrastus, rakas harrastus, mutta missä vaiheessa sulla syttyi lamppu päähän, että sä oot itse asiassa olet tai voit olla tässä lajissa aika hyvä ja jotain enemmän kuin ehkä harrastelija? Ikinä en osannut unelmoida tai toivoa sitä, että mitä olisi niin kuin saatavilla. Et se, niin kuin, ne stepit tuli pikkuhiljaa ja sitten kun alkoi niin kuin saada niitä niin lähelle itseä, että kävi niin kuin junnukisoissa ja sitten siellä niin kuin pärjäsi ja huomasi, että hei, että mä oon niin kuin aika hyvä. Niin sitten sieltä tuli niin kuin pikkuhiljaa niitä uusia tavoitteita ja sellaisia, että hei, että mä haluan siirtyä maajoukkueeseen, mä haluan päästä kisaan maailmancuppiin. Et aina kun ne tuli lähemmäs, niin aina halusi vaan enemmän. Mennään siihen vuoteen 2017, junnujen MM-kisat ja niin sen jälkeen loukkaantumisen kanssa Suomeen lääkäriin ja lääkärin aika tyly lausunto, että tämä oli sun osalta tässä. Kerro itse omin sanoin siitä kokemuksesta, että miltä se tuntui ja mitä tapahtui. Junnu MM:issä valittiin mukaan, se oli hyvä kausi ja siellä sitten tapahtui ikävä loukkaantuminen heti ekoissa treeneissä. 2 metriä vähän liian lyhyelle siitä hyppyristä ja sitten molemmat kantapäät rikki. Vasen kantapää oli niinku, jos mietitään kananmunaa, niin se oli halki ja sitä itsessään ei edes huomattu vielä siellä perillä. Ja sitten toinen kantapää saattoi jopa olla niinku 27 eri osaa ja mulla taisi olla 3-5 ruuvia liimalla kasassa siellä. Liimaa ja ruuveja ja 3 kuukautta pyörätuolissa. Ja se, että ei pääse liikkuu mihinkään, ei voi tehdä mitään omalla keholla sellaista luovaa asiaa, mikä veisi omaa niinku mieltä eteenpäin ja sitä, että miten niinku jaksaa. Niin se oli kova isku ja sit se vielä, että lääkäri sanoi, että ei välttämättä ole paluuta siihen entiseen, mitä olen aina tehnyt. Niin kyllä se tosi kovasti söi sitä mieltä ja oli rankkoja aikoja siellä välissä, mutta kyllä mä silti päätin, että mä aion täältä nousta ja mä en tänne aio jää. Niin, se vastoinkäyminen, se söi mua niin paljon sisältä ja se, että kuinka paljon ja kuinka lähellä mä olin sitä mun ensimmäistä unelmasteppiä kuulua oikeasti maajoukkueeseen. Niin se kaikki niin kuin hetkellisesti pyyhittiin pois. Niin se taistelun tahto siitä, että kyllä mä vielä sinne niin kuin maajoukkueeseen haluan kuulua ja haluan olla osa sitä porukkaa, mikä oli mulle niin kuin, tiedätkö, iso esikuva ja mä niin kuin ihailin niitä ihmisiä. Ja olin, että kyllä mä oon sinne menossa, että ei tää mua pysäytä.
2017 siitä sitten, kun sä olit juuri siinä aikuisten maajoukkueen kynnyksellä, sattui silloin just tämä loukkaantuminen. Ja siitähän aiheutui sitten se, että se sun seuraava kausi ja se valinta sinne maajoukkueeseen oli aika lailla vaakalaudalla. Eli siinä kohtaa, kun piti ne kovimmat näytöt ottaa se seuraava steppi, sä istuit käytännössä pyörätuolissa. Ja varmasti voisin kuvitella, että sellainen pieni pelko hiipi mieleen siinä kohtaa. Joo, ja se, että todellisuus siitä, että kun tämä valinta ei tullut ja oli vähän niin kuin omillaan ja tyhjän päällä, miettiä, että mikä on seuraava liike ja miten mä niin kuin täältä nousen, niin kyllä siinä alkoi niin kuin hetkellisesti toivo hiipua, mutta päätin, että en anna periksi. Mitä siinä sitten tapahtui? Miten sä pääsit siitä sit vielä mukaan? Koska sittenhän sä pääsit sitten maajoukkueen mukaan, niin kuin kaikki nyt tietää, ja oot olympialaisiin saakka sieltä edennyt, mutta miten se asia meni? Siinä meillähän on tällainen akatemia, joka pyörii ja pyörittää niin kuin niitä, jotka ei vielä ole maajoukkueen sisällä ja sieltä niin kuin huippuja kasvattaa. Niin siellä sitten pyörin niiden mukana vielä vuoden ylimääräistä. Ja sitten sain niin kuin näytettyä sen, että pystyn vielä laskemaan samalla tasolla, millä olen ennenkin pystynyt. Että tämä ei niin kuin tule hidastaa mua. Siinä meni aikaa, mutta se seuraava vuosi niin se oli sellaista taistelua ja joka kerta kun laittoi laskumonon jalkaan, niin oli silleen, että nyt sattuu. Silti mä menin sinne mäkeen ja viimeisen asti olin siellä niin kauan, kunnes ei enää pystynyt. No sitä mentiin sitten itse asiassa ihan vaan hetki eteenpäin vuoteen 2020. Ja nyt otetaan huomioon, että sulla on yksi erittäin iso loukkaantuminen takana. Tammikuussa menee ranne. Se ymmärtääkseni oli vähän lyhytaikaisempi ja sitten heti perään maaliskuussa polvi, josta tarkoitti sitä, että koko 2020 meni sun kohdalta käytännössä ohi. Ja edelleen sä päätit vaan, että tästä pusketaan eteenpäin. Mä toistan itseäni, mutta kysyn silti, että miksi ja millä voimalla? Ennen sitä tammikuun puolta väliä, ennen kuin se tapahtui, oli ollut tosi hyvä kausi. Mulla oli niin kuin paras laskutuntuma, mitä siihen mennessä oli ikinä ollut, ja mä olin niin varma omasta tekemisestä, ja se ranne meni rikki niin turhassa asiassa. Silloin tuli semmoinen, että se oli niin kuin kova tikki itselle, että se oli niin kuin tosi iso juttu, kunnes mä tajusin, että hei, että mä oon helmikuussa jo uudestaan laskemassa. Että eihän mun tarvitse pitää kun ranne tukea, että se ei väänny uudestaan. Niin siitä alkoi niinku tulla semmoinen, että no eihän tässä ollut mitään. Huokas helpotuksesta ja oli silleen, että no hei, että mähän on niinku back in the business jo. Sitten maaliskuussa lähdettiin kavereiden kanssa ulkomaille ja olisiko ollut toinen laskupäivä, kun sitten taas kerran lyhyellä hyppyristä ja takapainoa. Etujalka jäi vähän niinku tyhjän päälle siinä ja napsahti sitten eturisti sinne poikki ja kierukka. Ja tiesin, että se ottaa vuoden. Siinä kohti ei auttanut lannistua, vaan mä yritin vaan pysyä virkeänä ja olla silleen, että tässä menee nyt niin kauan, että jos mä nyt romahan, niin koko 9 kuukautta tulee olla tosi vaikea. Et siinä kohti vaan taisteli sen vähän niin kuin surun läpi, minkä oli kokenut siinä ranne murtumassa jo. Ja oli sitä mieltä, että mitä nopeammin, niin sitä nopeammin. Että niin kuin fysioterapiaan ja leikkaukseen oli hirveä kiire. Ja hei, että mennään nyt eteenpäin, että mä haluan nähdä tuloksia. Ja sitten kesän mittaan niitä tuloksia alkoi tulla, mutta tiesi kuitenkin, että se polvi ei ole valmis vielä, kun rinteet aukeaa. Kävikö siinä niin, että toi rannevamma, joka oli niistä se pienempi juttu, niin tavallaan toimi vähän iskuvaimentimena, että sä teit sen, niin kuin sä sanoit, surutyön jo siinä, että se polvivammasta toipuminen ulkopuolelta ajattelisit, että sen on täytynyt olla hirveä isku henkisesti, mutta se oli tavallaan sen takia jopa helpompi käydä läpi. Kyllä mä koen, että mä kävin niin iso suru siinä ranteen kanssa silloin, että se työ käytiin silloin. Ja sitten kun tuli se uusi, niin siellä oli vaan se pelkkä taistelija, joka oli valmiina ottaa vastaan sen, mitä se polvevamma sit vaatii. Silloin 2020 näiden loukkaantumisten aikoihin ja näin, niin ulkopuolelta varmasti aika lailla kaikki ajatteli, että ei ole mahdollisuuksia olympialaisiin aika pian edessä ja näin, mutta niin siinä vaan sit kävi, että olympialaisissa kisasit. Esitetään kysymys näin, että jos haluaa motivoida sua, niin onko oikea tapa esittää asia sanomalla, että sä et tule pystymään tähän? Kyllä mä oon
sen verran taistele, että jos joku sanoo, että mä en johonkin pysty, niin vaikka mun ei tarvitsisi näyttää sitä muille, niin mun tarvii näyttää se itselle. Ja se on tosi iso juttu. Et itselle se, että mä saan ylittää sen oman kynnyksen mun sisällä, on se suurin asia. Sitten kun olympialaisiin valinta tuli ja se realisoitu, että sä oikeasti olet siellä olympiaurheilijana mukana. Teidän lajissa on vähän oma kulttuurinsa, mutta mikä sun merkitys, nimenomaan sun henkilökohtainen tausta huomioiden, oli sille, että sä sait kuulua siihen joukkueeseen ja kilpailla olympialaisissa? Kyllä se oli se, että mä olin pystynyt kaikki sen, mitä mä olin vähän niin kuin ajatellut. Että millä tavalla mä haluan laskea ja mihin mä haluan pystyä. Ja että pystyykö sillä, mitä mulla on antaa, niin selviytyä sinne, että mä oikeasti oon yksi olympiaurheilijoista. Niin se, että mä sain itse siitä sen mieltymyksen, että mä tein sen, mitä mä ajattelin. Että mä tein just sen, mitä mä niin kuin halusin. Ja se, että mä pystyin niissä tilanteissa silloin, kun tarvittiin, niin onnistumaan sen verran hyvin, että mut valittiin mukaan. Minkälaista viestiä, kenties kannustusta sä haluaisit sanoa ihmisille, jotka kohtaa ne omat esteensä matkalla kohti sinne, mitä on menossa? Kyllä mä sanon, että aina kannattaa yrittää loppuun asti. Ja se, että ihan sama, haluatko tehdä sen yksin vai jonkun kanssa. Että sulla on lupa myös pyytää apua siihen, että sä pääset siihen, mitä sä niinku havittelet. Et se, että yksin ei välttämättä tarvitse mennä kaikesta läpi. Ja mun pyytäminen on ihan fine. Et kyllä siitä aina selviää. Sua kun katsoo, niin näkee, että se intohimon liekki tekemistä kohtaan ei varsinaisesti ole sammunut mihinkään, niin kerro vielä loppuun, että mitkä on seuraavat stepit, mitä kohti mennään, mistä sä vielä unelmoit? Mä unelmoin siitä, että mä oon parempi lumilautailija. Ja tällä kaudella varsinkin on tullut niinku tosi selväksi se, että mä haluan ylittää tiettyjä asioita silleen niinku, sanotaanko, että niinku tempullisesti esimerkiksi lumilautailussa. Että haluan niinku olla parempi laskemaan ja saada sen tunteen ja sellaisen niinku vielä suuremman palon siihen. Että tuolla kun menee ja tekee joku tempun ja sitten kun ländää sen, niin tiedätkö oikeasti niinku sisällä adrenaliini virtaa ja tiedätkö tulee se niinku yes-fiilis. Niin kyllä niinku sitä kohti mennään. Kiitos Karula Niemelä. Kiitos.